Haminassakin. Se on Terve. kylmä. Terve. Kielistä vaatetta päällä. Hei, tervetuloa kaikille tänne Matinsaaren siivoustalkoihin. Sää ei meitä oikein suosi. Katsotaan mitä saadaan tässä tänään tehtyä ja toivottavasti kaikki kävijät sitten myöhemmin aina tuo mukanaan noita puurankoja, mitä sinne on jätetty sahausten jäljiltä. Ensin piti lähteä Suuren Kallionniemeen käymään, se on ensimmäisenä ohjelmassa, niin mennään tutustumaan tähän uuteen virkistysalueeseen sitten. Tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia. Nyt olen varoittanut siitä, että kaupungin ei tehtaa vanhaa kaatopaikkaa pitäisi ostaa, että se voi maksaa miljoonia myöhemmin niiden maiden puhdistaminen, että tällaisia kauppoja tässä kuitenkin suunnitellaan. Se on tällainen koiraharrastus, se opettaa sellaisen vastuullisuuden. Jätevesi sieltä, mutta Niin, no ei se Matinsaari ei muutu ennen kuin se kaava muuttuu niin lainvoimaiseksi. Muutenhan siellä ei kyllä muutu. Se on kaukana vielä se asia. ja kova suunnitelma alla, että saadaan tuloa. Sinne ylös. Ja Kaupunki on ostanut tästä noin 5 hehtaaria maa-aluetta ja 1 hehtaarin vesialuetta, jonka vasenraja kulkee tästä suoraan merelle päin. Tontin takaraja noin 70 metriä tuonne ja sieltä taas suoraan merelle päin. Semmoinen suorakulmaisen muotoinen tontti, joka on tästä pohjoispäästä vähän kapeampi. Se 5 hehtaarin maa-alueen oikeata reunaa tässä vähän kuljetaan, että se reuna kulkee ihan tässä näin tuohon rantaan. Ja sitten tuohon suuntaan on 200 metriä, niin kuuluu siihen alueeseen. Mennään katsomaan tuota rantaa seuraa. Suurin piirtein tuonne vasen. Eli jos toimisto taas vähän tulee ulospäin kohta vai? Mistä se joki laskee? Tuolta tulee noiden saaren takana. Tässä on tämän kaupungin suunnitteleman virkistysalueen paras paikka tuossa nuotiopaikan ympärillä. Tämähän on maisema tähän. Maisemassa ei ole mitään vikaa. Näin varakas kunta kuin Hamina sijoittaa tänne 100 tonnia, niin tää alkaa muistuttaa ihmisille olevaa paikkaa. Ruoppaa ton lahden tuosta jätteestä pois. Sitten joka kevät pidetään vähän talkoita täällä, eikö niin? Vähän talkoita tässä on. Tänne mitä aletaan tekemään. Luvan ja ei mulla on ollut. Tuollahan on väsynyt siellä virralla kala. Tuossa oli tuossa kallion kulmassa, onnettiin se rajapyykki tuossa. Ai niin se on pyykki? Se on rajapyykki, joo. Tästä on hiihetty talvella. Eikö ne mennyt ne luovin ladut jostain tästä? Kevät talvella se mä kävin, hiihtänyt mulla on aina? muutama kuva siitä. Niin sieltä... Missähän pääsee kaatopaikka sijaitsee nyt tähän kohtaan verrattuna? Se on tuolla aika tarkkaan tuolla ojan suunnassa, sekä vähän siitä oikealle sieltä takana. Ja sieltä mistä me jätettiin autot, niin se toi oja virtaa siitä ihan siitä vierestä ja se virtaa sen kaatopaikan läpi ja tulee tänne. Kevät-talvella kävin tässä rannassa kuvaamassa, niin tuolta tuli ojasta. Näkyy selvästi jään alla semmoinen tumma kohta, se teki pienen mutkan ja kiersi tuonne niemeen kohti. Et sen verran on virtausta, että se piti sen jään aika heikkona sillä kohtaa. Ja vähän myöhemmin keväällä se oli siitä kohtaa sitten auki kokonaan ensimmäisenä. Et siinä on semmoinen vesiväylä. No, tässä on tämä ojat, siellä on käsittääkseni suota siellä teollisuusalueen lähellä, niin tämä ojat tulee tästä, kiertää ton tehtaan vanhan kaatopaikan läpi ja laskee sieltä sitten Horjalviikinlahdesta mereen. Ja aika erinäköinen se on täällä niin sanotusti yläjuoksulla kuin mitä on tuon kaatopaikan jälkeen. Tämä on ulomaisin venesatama Haminalla, kun katsoo kartasta. Sitten myöskin tämä on ulomainen tällainen paikka, mihin pääsee nauttimaan vähän niin kuin Itämeren olemuksesta jotain.
Täällä Uuden Summa-alueen perhepäivähoitajat käytti tätä hoitolapsien ulkoilumahdollisuuksia. He paistoivat makkaraa ja joivat mehuja täällä. No se kertoo, miten tämä on helposti luokse päästävä alue. Niin. Mulla on semmoinen ajatus ollut jo pitkään. Tässä mä ehdotin sitä jo ajat sitten kaupungille, että tähän pitäisi saada esteetön kulku tuolta parkkipaikalta, että pääsit pyörätuolilla. Tähän tekisi pienen mutkan, puuluiska tonne ja pien tasanne, että pääsisi pyörätuoli tai rollaattoriin kulkemaan tuohon rantaan. Ei Haminassa ole missään sellaista paikkaa niin kuin luonnonrannaa, mihin pääsisi. Länsiranta, puhtain vesi ja luonnon kaunis paikka. Pikkusen rakennettu, mutta ei liikaa tässä. Ja sitten näkee selvästi, että ihmiset oikeasti käy täällä. Niin ja kunnioittaa paikkaa. Se näkee tässä, että kunnioitetaan paikkaa. Tämä venesatama, niin sen huolto ja sen järjestelyt voisi olla huomattavasti paremmin tehty kuin mitä ne tällä hetkellä on. Että siellä on murtoja ja moottorien varastamisia, ilkivaltaa. Verrattuna muihin laitureihin tuolla on huomattavasti paremmin Neuvottoman lahden laiturilla järjestetty vartioinnit tällä hetkellä. Kai sielläkin aikaisemmin oli, mutta täällä ei ole minkäännäköistä yritystä. Siihen ei nuo verkkoaidat pidä sitä väkeä. Täällähän oli aikanaan veneomistajat järjesti omatoimista vartiointia, mutta sehän kuivu kasaan jossakin syystä. Tämän saaren puolustamiseen on kuitenkin tuolla massoja takana, jotka ei ole julkisuuteen tullut. Ja kyllä tämä on sellaista niin kuin tärkeää pääomaa niin kuin koko kunnalle, koko seutukunnalle. Tällaiset paikat näitä, kun ei ole kovin monta. Joo, niin kuin ajattelee, tämä on paikka, mikä on kuitenkin keskellä teollisuusalueiden välissä, mutta silti tässä on tällainen oma yksityisyytensä. Se on varmaan osittain tämä maastomuodot, tuo Poukama tässä näkee talvisin, kun tänne tulee ihmiset paistattelemaan päivää. Ja ei ne, vaikka tuolla sataman kumu tuolla taustalla on ja näin, niin se ei tänne kanna, vaan täällä saa sellaisen oman pienen rauhan tällaisessa paikkaa. Ei se välttämättä hirveän isoja maa-alueita vaadi. Tässä on kaiken kaikkiaan, kun lähtee mittaamaan tätä koko saaren rantalinjaa, niin tässähän tulee toista kilometriä, melkein pari kilometriä sille ympäri mitaten. Jos se olisi niin, että tässä niin ajateltiin, että tämä päittäin tuon suuren Kallioniemen, niin siellä on 200 metriä tuollaista hetteistä rantaa ja täällä on sentään tällaista ihan oikeaa merenrantaa, kalliorantoja ja hiekkapoukamia. Voi nauttia ihan tästä linnustosta täällä ja kalastuksesta ihan eri tavalla. Täällä on rannassa tällaisia muotoja, että täällä on paljon sitä olintilaa loppujen lopuksi. Mä oon täällä Uuden Summa-alueella asunut vuodesta 1972 ja mä oon viihtynyt täällä, kun on tarvinnut meri nähdä, kun ei ollut venettä. Sitten kun oli vene, niin tämä on toiminut hyvänä veneen valkomaan poukamana. Täällä on ollut minun lapset ja nyt on ollut lapsenlapset. Ja toivottavasti tämä perinne tässä Matisaaressa jatkossa nuorimmillakin sukupolville ja perheille.